Tässä on nyt tämmönen tapaus, että joku säätänä, käytän nyt sanaa, vääntänyt tän pyörän. Yritin vääntää sitä takaisin. Kai se nyt jokainen näkee, että tää menee miten sattuu säätänä. Mutta otin nyt tän dokumentille perkele, ottaa tämmösiä. Se on nyt jo suoristettu aika paljon niin, että se ei enää pyöri. Tai että sillä pääsee nyt johonkin, mutta ei tässä nyt mitään hätää. Täytyy mennä hiljaksi lasketella tällä, mikäli tuolla nyt sitten mihinkään pääsee. Katsotaan nyt säätää, toivottavasti jarrut toimii tässä. Otan nyt toisella kädellä kuvaa sä. Tässä kyllähän se nyt aika vänkyrä on sä. Ja lopetan tähän matkaan sä. Oi vittu säätää. No nyt anteeksi kun kirjoilla, mutta kyllä tää perkele tää on. Täytyy näin tyhmiä olla. Se ei enää ole.